No, mä oon ollut täällä vasta 10 minuuttia kotimaista kirjallisuutta, eli Hotakaista ja Tuuria, jota mä oon lukenut paljon aiemminkin. Niin kaikki mitä heiltä on, mitä mä en ole vielä ehtinyt lukea, lähtee mukaan kyllä mitä löydän. Urheilujuttua tykkään kans lukeen, ruudun kirjakin on lukematta. Niin nyt on ainakin, en mä tosta kuin herivin käynyt läpi vasta, että katsotaan. Onko sä ollut täällä aikaisemmin? No itse asiassa en oo ja mua harmittaa, koska siis mä oon ihan kirjahullu ja mä oon tullut tänne nimenomaan taide- ja tietokirjoja etsimään erityisesti. No lähinnä mä lähdin katselemaan lastenkirjoja. Ja sitten on vähän tietokirjallisuutta. Hei, haluatko sä näyttää mitä kaikkea sä oot löytänyt? No itse asiassa mulla on tuolla pari kassilista, siellä on niinku, no hei, Sherpekkiä tietenkin. Sitten täällä on tää on ihan kauheeta tämmöiselle kirjahullulle. No tää on mun mielestä tosi hyvä tapahtuma ja tosi paljon näyttää ainakin ihmisiä olevan liikenteessä ja toivottavasti jatkossakin tulee näitä tapahtumia. Hieno tapahtuma, tämmöistä lisää.